Väitöskirjatutkija on sitten tullut tehdä esittäytymisvideo. Niin, niin jos ei voi lähteä silloin ajatuksella, että kaikki esittäytyy. Mutta ehkä se olisi yksi semmoinen, mitä voisi ajatella. Jos joku tuntee, että ei halua niitä viestejä, niin sitten se voi ottaa pois sen itseltään. Että meitä on hyvin opiattu tässä. Ja sitten se, mikä on tuntunut tosi kivalta, että on menty heti sillain niin kuin hands-on tekemiseen, että ei ole niin kuin esimerkiksi pidetty luentoa, että miten tehdään videoluento, vaan että sitten ruvetaan heti tekemään sitä. Saadaan ikään kuin nostettua sitä yhteisen osaamisen tasoa. Ja kyllä mä näen isona plussana sen, että se kumuloituu ja kertautuu jokaisen opettajan kautta. Joo, että tämmöistä jos voisi kaikille kursseille saada, joo, niin olisi aika mukavaa.